Good. You're back. Yeah, yeah. It's been a year. Yeah, it's been a long time, but yeah. We're back here in Finland and excited. Yeah. So the little birds and the rumors told me that you lost your wallet last year here and you came back for the money. No, I didn't lose my wallet. I was just coming for everybody, you know. I mean, yeah. Coming in, you know, with winning last year the Saturday night, you know, I had some high hopes and you know, unfortunately yesterday we had some difficulties, you know, just sort of with the bike and, you know, with myself installing and stuff like that, but we're hoping to turn it around today, qualified first, looking good for tonight. Yeah. I just think that you were being too polite on Friday because it was the first day and today is actually your day. Yeah, it's yeah. Time to shine. Yeah, yeah. It's the main day. Yeah, main day, time to shine, you know, yeah. And yeah, well, hopefully we'll come away with a win. Of course you will. Yeah. Okay, have a good race. And yeah. Nimi on Jukka Sundvall ja olen tässä Aleksi Halenin kanssa juontamassa tätä mahtavaa Tampere Supercross-tapahtumaa. Mitä ihmettä, äijät myi taas loppuun molemmat päivät. Mikä teitä oikein vaivaa? No nyt on nyt sen verran monta vuotta jo harjoiteltu, niin kyllä ne ihmiset nyt alkaa nyt hoksaan, että tää on semmonen aika ja paikka vuodesta, missä vaan pitää olla. Ja jos vaan vähänkään näistä laitteista ja lajista on kiinnostunut, niin kyllä se vaan niin menee, että liput myydään loppuun. Ja nopeasti pyörähdin tuossa messualueella, niin myös näyttelyasettajat oli tosi tyytyväisiä. Kaikki on löytänyt myös näyttelyasettajat ja messut tosi hyvin. Joo, ja kaikki neliöt myytiin messuhallista myöskin loppuun. Ja nyt perjantaina siinä katselin meininkiä, niin en usko, että on perjantaina ollut koskaan niin paljon jengiä kuin tähän asti. Et perjantai on aina ollut vähän semmoinen hiljaisempi päivä, mutta nyt toi perjantai ja lauantain ero niin alkaa olemaan jo aika pieni, että kyllä oli mahdottoman hyvä meininki sekä messujen puolella että sitten täällä. Ei mitään, tänään lauantai, meillä on paras päivä ja sille hei. Tänään räjähtää varmasti koko halli seiniä myöten täyteen, se on ihan varma. Kiitos. Kiitos. Hauskaa iltaa. Kiitos. Morjes, mikä mies ja mikä meininki? Morjesta, Taketalo Eeli, niin mies ja ihan hyvä meininki. Missä me ollaan? Me ollaan Tampereen Supercross ja Offroad Expoilla. Mitä uutta Husqvarnalla on keväällä? Husqvarnalta on tulossa itse asiassa ihan mielenkiintoisia uutuuksia. Eli meiltä tulee 701 Viitpiilen ja 401 Viit ja Svartpiilen. Koska niitä pääsee katsomaan ja koeajamaan? Nähtävillä kaikki kolme mallia on helmikuun ensimmäinen viikonloppu Helsingin messukeskuksessa eli MP-messuilla ja koeajot alkaa heti kun lumet sulaa, että toivottavasti mahdollisimman aikaisin. Yes, kiitoksia ja hyvät messut. Kiitos. Morjesta kaikille täältä Offroad Expolta. Tässä me ollaan Small Balls Productionin kanssa hengaamassa mun tiimi ja mä, joka on myös kuvaamassa. Ja multa vähän kysyttiin, että mikä on tämän mun brändin tarina. Pitäis mun liikkua. Ja hidipusi on iskulause, päälause, jonka tarkoitus on puskea elämässä eteenpäin, mitä ikinä sä teetkin. Ja ei saa antaa periksi. Ennen kaikkea. Ja varsinkin mun juttu on lähtenyt alamäkiajosta. Ja jätkät on aina sanonut, että kun oli jotain uutta ja isoa, mitä on miettinyt, että pitäisikö sitä vetästä, niin jos joku huikkasee, että hidit pusi, niin ei siinä paljon mahda muuta kuin urku auki, liipasin pohjaa ja vetoja. Vai mitä? Hidit pusi! Hyvää päivää kaikki. Ollaan Tampereen Supercrossella täällä Pirkkahallissa. Ja ollaan tällä hetkellä Extreme Winter-sirkuksen osastolla. Ja voisin ihan vähän teille buffata nyt, että mitä on Extreme Winter-sirkus. Extreme Winter Circus on tapahtumakokonaisuus, jossa pääesiintyjänä tulee aina toimimaan Snowcrossin SM-sarja ja sen SM-osakilpailut. Meidän tapahtumia tulee olemaan yhteensä 5 kappaletta tulevana talvena aina tammikuusta toukokuuhun asti. Ja mitä kaikki Extreme Winter Circus sitten muuta sisältää? Niin Snowcrossin SM-sarjan lisäksi meillä tulee esiintymään ihan hurjapäiset Stunt Freaks-tiimi. Sen lisäksi meillä on Euroopan kovimmat freestyle-kuljettajat. Suomen kovin kuski on myös mukana eli Jyri Keskiaho. Tän kaiken lisäksi meidän tapahtumat sisältää ihan huikeeta oheisohjelmaa. Muun muassa meillä on Suomen mittakaavalla käytettävissä yksi isoimmista valotekniikoista ja meillä tuleekin olemaan ihan tajuttoman laaja valoshow siellä paikan päällä. Pyroja tulee olemaan ilotulituksia, semmoista mikä laittaa teidän kaikkien silmät pyörälle. Tän lisäksi meidän tapahtumat huikentuu aina iltabileisiin.
iltabileissä meillä esiintyy huippuartisteja, esimerkiksi Eveliinaa, Tungevaaran Rabbania, Aikakonetta, DJ Chassia ja niin edelleen. Meitä kannattaa seurata ehdottomasti Facebookissa Extreme Circus-sivulla sekä myös Instagramissa Extreme Circus. Seuratkaa sirkusta. Kiitos. Se on kuuluttaja Ylläservi tässä, morjens. Tänä talvena tullaan kiertämään Extreme Winter-sirkuksen mukana ympäri koko Suomi. 5 paikkakuntaa, tiukkaa kilvanajoa ja mahtavaa oheisohjelmaa. Nähdään siellä. No niin, mikäs meininki? Hyvä meininki. Hei, 2017 kausi loppuun on mahtavaa. Kyllä, ehdottomasti. Nyt on pari eräänä Tampereen jäljellä ja tää on hienoa ollut. Mitä sanot niille, ketä jäi kotiin? Et motocross on